Joo, viimeinen kerta. Toden sanoo. Katsotaan. Onko meillä täällä enää mitään, kun rupee jäät menee. Tähän mä kehtaisin valehda tuonne sadepäivä, niin varmaan 2-3 senttiä lähtee kyllä jäätä, että kyllä on jäät nyt sen verran heikossa hapessa, että huomenna sataa. Joo, tämmönen nopea tilannepäivitys. Lähdetään Partaantin kanssa tonne jäälle pyörii. Mulla tosiaan kävin verkot hakeen pois, niin tippu tosiaan kamera avantoon. Niin lähdetään kattoo vielä, että saadaanko magneetilla mun 360 kamera sieltä avannosta ylös. Mä kuvailen sitten tuo jääreunalla, kun Antti naaraa magneetilla. Ja katsotaan, miten äijien käy. Kameran naaraus alkaa. Sen pitäisi tosiaan tarttua siihen kuin tauti siihen. Se vähän niinku tästä näin kippasi ja lensi tonne eteenpäin, että en mä usko kyllä tää kamera nyt niin paljon painaa, että se menee kyllä kuin kivipohja. Niin. Tai pitäis mennä. Kun mä nyt en tätä kameraa vielä tiputa. Täytyy pistää jatkossa joku pullo siihen. Tyhjä pullo. niin no. Ei ottanut kiinni vielä. Hitto kun mun piti ottaa toi kaira mukaan, että olisi saanut kato sinne päin painettua reikää. Putos ranteesta toi. Niin on. Onko? Siinä johonkin se tarttuukin. Okei. Okay. Vai meneekö tonne liajuun sitten? En mä tiedä, katsotaan, mutta luulisin, että on niin järeä magneetti, että 230 kiloa. että se hotkaisee kyllä siihen kameraan kiinni, jos vaan kohdilleen osuu. Nope. Katsotaan. Ei, se menee sinne pohjalimaan. Okei. Okay. Menee. Sen takia se on imu. Niin, ja se on joku 10 senttiä siellä litkussa kiinni se. Tuntuu kyllä mitään. Niin, enkä mä tiedä, että se voi olla vähän tunnotonkin, jos se siihen hotkaisee kiinni. Kun Se uudistaa tunteella. oman kautta. Se oli siinä välissä. Se löytyi siitä välistä. Vähän joutui kairalla mysöön. Toivon mukaan mä en tiputtu tätä kameraa tonne, mutta sieltä se kaiken mudan ja paskan seasta löytyi. Hälyttelee, että akkukin on loppu. Mitähän kalat on siellä kuvannut? No, en saa linssiä pois, mutta linssi ihan täynnä vettä. Ja tässä tää 360 on. Oi perhana. Yli 600 säästö tuli nyt, kun tää löytyi. Taas vielä paljon tässä verkon päässä oli vettä. 7 metriä. Jumalauta. Sieltä se löytyi. Jes.